jokaisessa yhteiskunnassa, organisaatiossa ja ryhmässä on asioita, jotka toimii, ja niin myös meissä yksilöissä. Ja se on se lähtökohta, mistä ponnistetaan liikkeelle. Aina kun me kysytään organisaatioilta kysymyksiä, niin ne vaikuttaa jollakin tavalla. Ja tämä on yksi peruslähtökohtia. Samoin kuin se, että se kieli, jota me käytämme, niin on hyvin voimakkaasti vaikuttamassa. Meidän oikeastaan perusajattelutapa, kun tieteellinen ajattelu ja sen lähtökohdat perustuu ongelmanratkaisuun. Suurin piirtein kaikki kehittäminen, mitä mä vuosivaihdolla tehnyt, on perustunut myöskin ongelmanratkaisuun. Ja tässä mun lomaltani kuva Scoopy Ruukista ja tämmöinen ränsistynyt kellari, ja sitä voisi nyt ehkä lähestyä sitten ongelmanratkaisun kautta, että mitäs virkaa täällä enää on tällä kellarilla. Jos sitä katsoo vähän tarkemmin, tässä on raudan valmistuksesta ylijäämän kuonaa ja tämmöinen upea tiili. Jos lähtisikin miettimään sitä, että mitä tämän kanssa voisi tehdä, mitä hyvää tästä voisi löytyä. Tässä on tämä arvostavan haastattelun prosessi kokonaisuutena, mutta mä tulen kertomaan pikkasen yksityiskohtaisemmin niistä vaiheista, mitä siihen sisältyy. Tämä liittyy nyt mun kesälomaan voimaantumiseen myöskin. Eli tarkoituksena oli valmistaa herkullinen lounas ja päätettiin mennä Sienimetsään. No, sieltä löytyi Kanttereille ja mikä sen parempi löydös oikeastaan lähimetsän tuotoksena. Eli lähdetään liikkeelle siitä, mitä meiltä löytyy, mikä meillä on parasta olemassa olevaa. No, palastamme sitten metsästä ja tuli sinne mieleen, että ehkä jotain muuta voisi siinä aterialla nauttia kuin pelkkää näitä sienimaailman herkkuja. Ja sitten ajattelimme, että ehkä se voisi olla vaikka kesäkurpitsa grillattuna kenties. Eli tutkitaan, unelmoidaan, mietitään sitä, mitä meillä voisi olla vielä enemmän, jotakin aivan uutta, sen tulevaisuuden mahdollisuuksien tutkiminen. Kolmantena vaiheena on sitten suunnittelu. Joskus me joudutaan menemään jopa ulkomaille katsomaan puutarhaliikkeitä ja miettimään sitä, että kuinka tämä konkreettinen suunnittelu yhdessä muiden toimijoiden kanssa tapahtuu. Kuitenkin niin, että me koko ajan pidetään mielessämme tämä unelma, eli tämä kesäkurpitsa, ettei se pääse unohtumaan. Ja tässä se konkreettisesti onkin viimeisessä vaiheessa me tietyllä tavalla saadaan tämä jatkumoksi ja tulevaisuuden toiminnan konkreettisiksi askeliksi. Ja siihen me tarvitaan sitten tämä puutarha ja kasvimaa, että kuinka me se toteutetaan aivan oikeasti. Tämän menetelmän tai tämän kehittämisohteen on todettu lisäävän sosiaalista pääomaa organisaatiossa, joka taas on tutkittu edistävän työhyvinvointia ja hyvinvointia kaiken kaikkiaan. Ja se oli oikeastaan se syy, miksi me otettiin tämä ope tähän meidän tutkimukseen, koska mä organisaatiossa, jossa me nimenomaan kehitetään työhyvinvointia erilaisilla menetelmillä, kun myös tutkitaan sitä. Kun me ollaan hyvin negatiivisessa tunnetilassa, niin meidän havaintokenttämme kapenee. Me kohdistamme ajatuksemme hyvin kapeasti tiettyyn asiaan. Mutta jos me olemme positiivisten tunteiden vallassa, me olemme luovia, me katsomme asioita huomattavasti laajemmin, me yksinkertaisesti tuotamme paljon enemmän.